Joo, aion nyt kertoa tässä EUn maatalouspolitiikasta ja pinta-alan mittauksista ja tukipolitiikasta. Tämä kuvio ei liity siihen kuvioon, mistä oli siihen aikaan puhe, vaan kuvio on suurin piirtein samanlainen. Vuokrasin naapurikylästä peltoa talvella 2000-luvun alussa ja silloin piti mitata ennakkoon nämä kuvion koot. Ja silloin oli vielä vissiin paljon enempi lunta helmikuussa, niin minä arvioin sen 5 aariksi sen kuvion. Ja ilmoitin sitä viranomaisille. Ja sitten kun pääsi peltohommiin, niin mittasin sen tarkasti ja se olikin 3 aaria. Kun siinä oli kivistä reunaa ja sitä ei pystynyt sanomaan mitä myöten sitä voi viljellä. Ja minä ilmoitin sen 3 aarina tukihakemukseen, mutta se ei käynyt valvontaviranomaisille, vaikka ne ei käynyt kuviota katsomassakaan. Tuli ukaasi, että iso virhe oli tapahtunut, kun 5 aarista putosi 3 aariin. Vaikka mielestäni minä mittasin oikein ja ilmoitin se 3 aaria. Ja maatalousviranomaisen luona olisi pitänyt käydä allekirjoittamassa se paperi, jotta on tapahtunut suuri virhe. No niin, minähän 70 kilometriä tuli ajomatkaa tai pikkusen ylikin. Maataloussihteerin luona kävin allekirjoittamassa paperin, niin sanktioita tuli mahtavat 3 markkaa 50 senttiä. Joo, se rahasumma on pieni, vaan aikaa meni ja autolla ajoa ja työaikaa aika paljon virheeseen nähden. Jotta liekö muillakin tämän tyylisiä ongelmia olluna ja varmasti on olluna. Eli halusin nyt tuoda julki tämän yhden tapauksen. Jotta silleesti. Kiitoksia.